ammattipedagogiikka. Miten ammattipedagogiikka voitaisiin määritellä? Mitä ammattipedagogiikka on asiantuntijoiden mielestä? Ennen kuin voidaan määritellä ammattipedagogiikkaa, niin minusta pitää määritellä ammattikasvatus. Eli ammattikasvatushan on kasvatustieteen osa-alue, johon aina liittyy työelämä ja työelämän osaamistarpeet. Ja voisi ottaa semmoisen näkökulman, kun siinä on mainittu tuo pedagogiikka-sana, niin mun ajatusmaailmasta ammattipedagogiikka tarkoittaa, että suhteessa johonkin ammattiin niin pyritään edistämään sen henkilön selviämistaitoja siinä ammatissa. Kyllä, ja nimenomaan jos ajattelee sitä, niin ammattipedagogiikka antaa opettajalle niitä työkaluja, niin ohjataan myös sitä oppijan ammatillista kasvua. Se ammatillinen kasvu liittyy tähän ammattipedagogiikkaan. Joo, minun mielestäni ammattipedagogiikan tehtävä on myös avata se, että mihin perustuu suomalaisen yhteiskunnan hyvinvointi. Eli se perustuu osaamisen lisääntymiseen ja ennen kaikkea yrittämiseen. Tavoitteet lähtevät varmasti siitä yhteiskunnasta ja työelämästä ja tietenkin sitten jokaisella koulutuksella omat tavoitteet, mutta sitten ei pidä unohtaa niitä oppijan tavoitteita ja sitä oppijan ammatillista kasvua. Kaikki nämä yhteensä. Kyllä, siis totta kai ammattipedagogian tehtävä on saavuttaa se yksilö oman itsensä huipulle ja tukea sitä oppimisprosessia. Niin, ja mun mielestä nykyaikaiseen ammattipedagogiikkaan ja liittyy tämmöinen, että niin, jos me ajatellaan niin kuin opettajan tehtävää, niin opettajan tehtävä on kasvattaa tätä oppijaa toimimaan jatkuvassa muutoksessa. Eli meidän tehtävä, jos ajatellaan opettajina, niin on meidän pedagogiikka on muutoksen pedagogiikka. Me pidetään koko ajan se ihminen muutoksessa ja valmennetaan, treenataan jatkuvaan muutokseen. Tilanteet muuttuu, henkilöt muuttuu, ammatit muuttuu. Ammattipedagogiikka on asiantuntijoiden mukaan. Ammattipedagogiikka valmentaa heitä muutokseen, muutoksen hallintaan ja muutoksen luomiseen. Siinä samassa yhteydessä niin heille syntyy näitä elinikäisiä oppimisen avaintaitoja, joita myöskin työelämässä käytetään. Työstä selviämisen pedagogiikka. Ja tavoitteet nousee yhteiskunnasta ja työelämästä ja koulutuksesta ja sitten tämän yksilön ammatillisen kasvun niin kuin sitä taustaa vasten kokonaisuudessa. Lisäksi vielä hyvä johtaminen ja hyvä opettaminen. Osaamisen johtaminen on erittäin tärkeä asia, että osaamisen yhteiskunta me ollaan menossa ja vaatimukset on. Korkea osaaminen ja ammattitaito ovat yhteiskunnallisen kehityksen oleellisia kulmakiviä. Ammatit siirtyvät menneisyydestä tulevaan, ideologioineen ja uskomuksineen. Ammattia voidaan käsittää sekä suppeasta että laajasta näkökulmasta. Suppeassa mielessä ammatti liittyy työtehtävien tekniseen suorittamiseen. Laajemmin tarkasteltuna ammatissa on kyse oman ammattialan historiallisen ja yhteiskunnallisen merkityksen ymmärtämisestä. Yhteiskuntaamme kuvaa muutosten kiivaus. Myös ammateista osa kuolee sukupuuttoon, osa taas sopeutuu uusiin sosiaalisiin ja teknisiin ympäristöihin. Miksi? Tämänhetkisen ymmärryksemme mukaan ammattien elinvoimaisuus on riippuvainen työntekijöiden elinikäisestä ammatillisesta kasvusta. Ammatillisuus on tajunnan virtaa. Se on hallittua tietoa ja taitoa. Se on osaamista.
Se on jatkuvaa kehittymistä ja kehittämistä. Ammatin oppiminen alkaa merkityksellisen asian havaitsemisesta, omakohtaisesta kokemuksesta ja lopuksi kokemuksen ymmärtämisestä. Oppiminen jatkuu asian, ilmiön tai teon sosiaalisen merkityksen ymmärtämiseen asti. Onnistunut ammatin oppiminen johtaa osaamiseen ja asiantuntijuuteen. Ammatillisen koulutuksen tavoitteet nousevat työelämästä. Ammatillinen opettaja hallitsee 2 täysin erilaista toimintaympäristöä: työn maailma ja koulutuksen maailma. Lisäksi ammatillisen opettajan työ on erityislaatuinen. Hänen työnsä tulokset näkyvät vasta tulevaisuudessa. Opettajan pedagoginen ajattelu on osa hänen ammattitaitoaan. Ammatillinen opettaja kasvattaa opiskelijat ammattiin sivistämällä. Ammattisivistys kuvaa ammattilaisen tietämystä, osaamista, ammattietiikkaa ja yhteisöllisyyttä. Ammattisivistys on ammattilaisen henkinen pääoma. Opettajan pedagoginen teko on ymmärtämisen ja välittämisen teko, opetusteko. Opettajan tehtävänä on ohjata opiskelija uuteen kokemukseen ja reflektoimaan kokemuksiaan sekä käsitteellistämään ne oman ammatin kielellä. Opettajan ei tule tyytyä pelkästään kielellisen ymmärryksen saavuttamiseen, vaan varmistaa opiskelijan osaaminen. Ammattipedagogiikka antaa kehyksen sille, mikä on tehokkain tapa opettaa ammatissa tarvittavia tietoja ja taitoja. Ammattipedagogiikka tarjoaa työvälineitä ammatillista osaamista tavoittelevan ihmisen ohjaamiseen. Ammattipedagogiikka on ammatillisen opettajan työn kannalta relevanttia toimintaa. Ammattipedagogiikan tausta on monitieteellinen. Ammattipedagogiikkaa on kehitetty erikseen sekä ammatillisen koulutuksen että ammattikorkeakoulujen näkökulmasta. Ammattipedagogiikka seuraa ammatilliselle koulutukselle annettuja koulutuspoliittisia suuntaviivoja. Ammattipedagogiikka on muutoksen pedagogiikkaa. Se aistii yhteiskunnan kehityssuuntia ja muokkautuu ajassa. Ammattipedagogiikka on dynaaminen työväline. Ammattipedagogiikka tarjoaa oppijalle tietoja ja taitoja, jotka kantavat läpi elämän. Toisin sanoen, ammattipedagogiikka tarjoaa oppijalle elinikäisen oppimisen avaimen.
Keskeistä ammattipedagogiikassa on tiedostaa ammatin ja työn yhteys. Ammattipedagogiikassa toiminnan tavoitteet nousevat ammatillisesta työyhteisöstä. Ammatillinen kasvu tarvitsee merkityksellisiä kokemuksia, joita voi tarjota ainoastaan aito ammatillinen toimintaympäristö. Ammattipedagogiikka on opiskelijakeskeistä pedagogiikkaa. Opiskelijakeskeisessä pedagogiikassa paneudutaan oppimisen edellytyksiin, opiskelijan tarpeisiin, tavoitteisiin ja nykyiseen osaamiseen. Opettaja luottaa opiskelijan oppimiseen, hänessä piileviin taitoihin ja mahdollisuuksiin. Ammattipedagogiikka on osaamisen ohjaamista ja varmistamista. Ammattipedagogiikassa arvioinnilla on aivan erityinen rooli. Arviointi ohjaa opiskelijaa tekemään omaan oppimisensa liittyviä päätöksiä. Arviointi perustuu aidosti opiskelijan osaamiseen. Jatkuva palaute antaa opiskelijalle lisää näkökulmia ja auttaa valintojen tekemisessä. Samalla kehittyvät opiskelijan elämänhallintataidot ja työelämävalmiudet. Ammattipedagogiikka on oikein sovellettuna voimannuttava pedagogiikka. Voimantuminen näkyy opiskelijan yhteiskunnan jäsenyyteen kasvamisena. Voimantuminen näkyy opiskelijan itsetunnon kehittymisenä ja ammatti-identiteetin vahvistumisena. Opettajan pedagoginen rakkaus ammatin opettamista kohtaan ja oman alansa huippuosaaminen tekevät oppijan ammatillisen kasvun mahdolliseksi. Ammattipedagogiikassa pyritään opiskelijan oppimisen rikastuttamiseen, laaja-alaistamiseen ja monipuolistamiseen. Opiskelija oppii ponnistelemaan lopputuloksen eteen ja ylläpitämään motivaationsa myös vähemmän kiinnostavien työtehtävien kohdalla. Ammattitaidon saavuttamisen kannalta keskeisiä ovat kuitenkin opiskelijan itse tekemät oppimisteot. Ammattipedagogiikka on kokonaisnäkemys siitä, millaiset opetusteot saavat aikaiseksi oppimistekoja ja tuottavat sitä kautta osaamista. Ammattipedagogiikka on oman ammattialan yhteiskunnallisen merkityksen tiedostamista. Ammattipedagogiikka on työn oppimista ja opettamista. Työtä tekemällä, vaan harjoittelemalla voi päätyä osaamiseen. Ammattitaitoa ei voi hankkia kirjasta lukemalla,
Samalla tavalla ammattipedagogiikkaa ei voi oppia kirjoista. Ammattipedagogi on oman alansa huippuosaaja ja huippupedagogi. Ammattipedagogiikka on oppijan saattamista alansa huippuosaajaksi. Ammattipedagogiikassa ollaan tiellä kohti ammatin syvällisintä sielua. Osaaja on vaikuttaja ja uudistaja. Osaaja on oman ammattialansa asiantuntija ammatin niin suppeassa kuin laajassakin merkityksessä. Osaaja varmistaa ammatinsa elinvoimaisuuden ja kilpailukyvyn tulevaisuudessa. Ihminen saattoi itsensä erilaisiin tilanteisiin korkeammalle ja selvisi joka kerta. Kun meille tulee nuori yksilö ammatilliseen opetukseen, niin tämä vaellusmatka kohti sitä ammatillista huippuosaajaa, niin se on juuri tämmöinen. Tässä oli hyvin paljon metaforista, joka puhutteli. Se on hirveän sivistävä ja kasvattava ja tutkimuksen kannalta hirveän hyvä, että ihmiset yrittää määritellä näitä käsitteitä, mutta koskaan ei saa semmoista tilannetta, että kaikki ymmärtäisi jonkun asian samalla tavalla. No ei siis, sitähän ei voi tarkkaan määritellä, koska sehän on uusiutuva ja muuttuva käsite. Siis ammattipedagogiikkaa joudutaan päivittämään ja käsitettä uudistamaan, ja se saapi jatkuvasti uutta sisältöä. Mikään ei ole pysyvää ja mikään ei ole staattista. Tässä niin kuin määriteltiin ammattipedagogiikka juuri niistä lähtökohdista, mistä sitä pitää tarkastella. A. Saattaa oppia oman itsensä huipulle, ja edelleen se mitä ja millä välineillä ja millä asenteilla se on niin kuin mahdollista. Siihen myös tuotiin se selkeä ulottuvuus. Ja sitten se, että ammattipedagogiikka lähtee osaamisesta ja kaikista niistä uusista muutostarpeista, jotka heijastuu tietysti suomalaisesta yhteiskunnasta, mutta johon vaikuttaa myöskin ehdottomasti globalisaatio ja maailmanlaajuiset muutokset. Siellä oli hyvin monessa kohdassa sitä, että siinä oli tavallaan tuli se vanhakantainen ajattelu siitä opetus, että se pitäisi kääntää toisinpäin se oppimisen ja osaamisen tuki. Ja sitten ohjaus ja ammatilliseen kasvuun. Ammattipedagogi kasvattaa sivistämällä, niin sen minä kyllä toivoisin, että se muutettaisiin. Että se on nimenomaan se on vanhakantainen näkökulma siinä mielessä. Se täytyy olla niin kuin ammatillisen kasvun tukemista. Eli ammatillista kasvua tuetaan eri asioiden avulla. Ammattipedagogi, joka yksinään toimii, niin väistämättä vuosien saatossa näkökulma kapenee. Että mä näkisin, että ammattipedagogi on myöskin sellainen henkilö, joka vie asioita eteenpäin, toimii omissa järjestöissä ja pitää itteensä ajan tasalla. Mutta sitten oikeastaan vielä jatkaisin tuohon, mitä sinä sanot tästä ammattipedagogista yksin, niin tänä päivänähän kuitenkin on työyhteisöt hyvin tärkeässä roolissa, ja taas jos ajatellaan sitä osaamista ja osaamisen kehittämistä, niin oikeastaan kukaan ei selviä yksin. Ei ole sellaista ammattipedagogia, joka selviäisi kaikesta tästä uudesta muutoksesta yksin. Siellä oli yksi asia, mikä meni korvaan, mutta sitten kun mä sitä ajattelin, niin se ei ollut mikään oleellinen juttu. Eli se kyllä tuli sitten niin kuin läpi siinä tässä videossa mun mielestä, niin ihan kaikki osaset tuli kohdallaan.